Moi ja tervetuloa perinteiseksi muodostuneelle ASMR-viikkokatsaukselle. Toista viikkoa siis tässä mennään. Lähdetään liikkeelle päivät tammikuun 8-14 päivät. Meni jo tässä vaiheessa sekaisin, mutta joo. 1823, 8. tammikuuta. 1823 brittiläinen luonnontieteilijä Alfred Russel Wallace syntyi. 1824 englantilainen kirjailija Wilkie Collins syntyi. 1889 Herman Hollerith sai patentin sähköiselle reikakorttikoneelle. No niin, 1926 Ibn Saud kruunattiin Saudi-Arabian edeltäjän Hiatsin ja Najdin kuninkaaksi. No seuraavan kuninkaallisen mä osaan ehkä lausua jotenkin. 1935 rocklaulaja Elvis Presley syntyi. 1942 teoreettinen fyysikko Stephen Hawking syntyi. Tämä oli Elviksen kanssa ainut ketkä mä tosta niin kuin tiesin. Eikö hetken oliko siellä? No Wilkie Collins, jos jotain kelloja soittaa. 9. tammikuuta mennään seuraavaan päivään. 1890 tsekkiläinen kirjailija Karel Čapek syntyi. Ranskalainen filosofi ja feministi vuodelta 1908 syntyi. 1908 tammikuun 8. 9. ranskalainen filosofi ja feministi Simone de Beauvoir syntyi. Voi ottaa, kun menee hyvin tää lausuminen taas. Kun näin, mä koitin vähän katsoa tuon nimen kohdalla just, että mitenkäs tää lausuttais, mutta joo. Kova respekti noille urheiluselostajille, ainakin ketkä olympialaisten aikaan tekee. 1916 Gallipolin taistelu päättyi Osmanien valtakunnan voittoon, kun ympärysvallat vetivät joukkonsa Gallipolin niemimaalta. 1924 armeenialainen elokuvaohjaaja Sergei Paraschov syntyi. 1963 Typpi Oyn räjähdysturmassa Oulussa kuoli 10 ihmistä. Mä en ollut tästä niin kuin muista kuuleeni aikaisemmin. Et se on jotenkin jäänyt hämärään. 2006 vuonna Andrew Lloyd Webberin musikaali The Phantom of the Opera ohitti Cats-musikaalin Broadwayn pisimpään jatkuneen esityksen. 10. tammikuuta 49 ennen ajanlaskun alkua, eli 49 vuotta ennen Kristuksen syntymää, Julius Caesar ylitti Rubikon joen aloittaen sisällissodan. 1920 Versailles, miten tuo lausutaan, niin kuin oikein semmoinen kuuluu. No kuitenkin tuo rauha astui voimaan vuonna 1920 ja Kansainliitto aloitti toimintansa. 1924 espanjalainen kuvanveistäjä Eduardo Chillida syntyi. Sama vuosi 1924 kirjailija Aila Meriluoto syntyi. 1929 sarjakuvapiirtäjä Herken luoma sarjakuvahahmo, mikä 3, 2, 1 Tintti teki belgialaisessa sanomalehdessä ensiesiintymisensä. 1934 Ukrainan ensimmäinen presidentti Leonid Kravtsuk syntyi 11. tammikuuta.
Vuonna 347 Rooman keisari Theodosius syntyi. Mennään vähän ajassa eteenpäin. 1842 yhdysvaltalainen psykologi ja filosofi William James syntyi. 1922 insuliinia käytettiin ensimmäisen kerran diabetesta vastaan. 1923 Ranskan ja Belgian joukot miehittivät Ruhrin alueen, jotta Saksa maksaisi sotakorvauksensa. Maksakaa menteles. 1946 Enver Hoxha perusti Albanian sosialistisen kansantasavallan ja julisti itsensä sen johtajaksi. Se oli kans jännä valtio silloin. Silloin kylmän sodan aikaan tuo Albania. Itse asiassa siellä pitänyt käydä. Albanian alpit on aika kauden näköinen ja ei niinku liikoja turisteja siellä vissiin hengailee. 1977 Pikku Kakkonen, jonka postilogiro on 347, Tampere 10 ja mitä siellä oli vielä lisää, jokainen muistaa ton luvun. Niin 77 vuonna eka jakso esitettiin. 12. tammikuuta 1528 jo vuosia hallinnut Kustaa Vaasa kruunattiin Ruotsin kuninkaaksi. 1923 sveitsiläinen psykologi Alice Miller syntyi. 1924 elokuvaohjaaja Matti Kassila syntyi. Miettii, tiedätkö mä Matti Kassila, se on hyvin tuttu nimi ja niitä elokuvia paljonkin, mutta mä en nyt saa ihan salettiksi mitään muuta kuin sen dokumentin, mikä tuossa nyt tuli ja siinä taas käsiteltiin aika paljonkin niitä elokuvia. 1964 yhdysvaltalainen liikemies Jeff Bezos syntyi. 1970 Biafran antautuminen lopetti Nigerian sisällissodan. Mikäköhän valtion nimen Nigeria etymologia on? Miettikää sitä. Haitiin iski maanjäristys vuonna 2010, jossa kuoli yli 100 000 ihmistä. 13. tammikuuta 1899 venäläinen elokuvateoreetikko ja ohjaaja Lev Kulesov syntyi. 1915 Avezzanon maanjäristyksessä Italiassa kuoli yli 30 000 ihmistä. 1924 itävaltalainen filosofi Paul Feyerabend syntyi. 1930 Mikki Hiiri teki sarjakuvadebyytin The New York Mirror-lehdessä Up Iversksin piirtämänä. 1938 säveltäjä, professori ja pianisti Paavo Heininen syntyi. 1941 irlantilainen kirjailija James Joyce kuoli. 14. tammikuuta 1818 suomalainen kirjailija Saturi Topelius syntyi, eli Satusetä. 1900 Giacomo Puccinin opera Tosca sai ensi-iltansa. 1925 japanilainen kirjailija Yukio Mishima syntyi. Koet se lähemmäs meni tolleen se lausuminen, niin hyvin kuin mä pystyn. 1931 italialainen laulaja, tanssija ja näyttelijä Caterina Valente syntyi. 1973
Elvis Presley piti hyvän tekeväisyyskonsertin Aloha from Hawaii, joka oli maailman ensimmäinen satelliitilla lähetetty viihdeohjelma ja keräsi yli 1,5 miljardia TV-katsojaa. 2005 joku luotain laskeutui Saturnuksen Titankuulle. Oli niin vaikea toi nimi. Mä muuten kattelin koko ajan teidän ylitte tästä. Mulla TV on polppitorina tuolla jonkin matkan päässä niin et näkee lukee. Tää ehkä sitäkin ottaa huomioon sitten ensi kerralla. Ketä kiinnostaa. Että mielestäni yksi, ketkä on kattonut sarjaa Office, niin siinä on yksi mun lempikohta, kun onko se nyt Jim? Kuitenkin se Nemesis tai se, kenen kanssa se kisailee siellä, pilailee. Tässä ei ole niin kauhean pilailija-tyyppi sitten se toinen, mutta se katsoo sitä. Ei siellä ole mitään. Mä oon yksi tolleen, mutta joo, oli miten oli. Mutta any case, tässä oli viikko 2. Palataan ensi viikolla. Kiitän ja kumoran ja sanon, että hei hei.